Joo, hyvät ystävät, sain tehtäväkseni puhua Suomen heimosta ja kielen murteista. Ja täytyy sanoa, niin kuin eräs työkaverini tuossa Tuusulan taistelukoululla joskus, kun kysyin häneltä puhelimessa soiteeko, että mitä kuuluu. Ja vasta sitten tarttuitpa laajaan aiheeseen. Tässä on vähän samakin. Ehkä kuitenkin hyvä lähteä sillä tavalla, että pikkusen katsotaan, ketä me oikeastaan olemme. Ja nyt puhutaan kielisukulaisuudesta, ei geneettisestä sukulaisuudesta, jossa meillä kaikilla on geneettinen sukulaisuus jostain ihan muualta kuin näiden suomalaisten joukosta. Mutta kieli on. Ja siinä mielessä niin lähdetään. Noin. Semmoinen lyhyt katsaus siihen, että ketä me olemme, mistä me olemme tulleet. Ja tuolta oikealta alhaalta lähtee sellainen ensimmäinen erittäin todennäköinen kansa tai kantakieli, joka on suomalais-ugrilainen kantakieli. Ja siinä ovat mukana silloin kaikki sellaiset kielet, jotka tunnetaan noin jälkeenpäinkin. Ja sen aika on jossain vuoden 1000 tienoilla. On jotain muuta aikaisemmaltakin ajalta, mutta siitä ei tiedetä mitään. Ensimmäiset, jotka siitä lähtivät pois, ovat ugrilaisia, unkarilaiset ja sitten nuo kaksi tai kolmekin haaraa, jotka lähtevät tuonne kohden koilista. Ne ovat ne, joista tänä päivänä varsinkin ampumahiihtäjät tietävät, mitä ovat hantit ja mansit sieltä. Siellähän ne käydään niitä kilpailuita. Ja Emil Nestor-Setälän mukaan sitten seuraava kantakieli on permalainen kantakieli. Siinä on mukana jo sitten aika paljon muuta vielä kuin meitä suomalaisia. Ja siitä lähtee seuraavaksi nämä marit, tai niin kuin tuossa sanotaan, lotjakit ja syrjäänit. Ja permalaiset, joista hyvin vähän tiedetään mitään. Permalaiset kyllä tiedetään, että he ovat olemassa. Islannin saakoissa niistä kerrotaan enemmän kuin missä meidän suomalaisten keskuudessa. Ja sitten ollaan vielä Volgalla. Tämä on volgalainen kansakieli ja se lähtee sitten suurin piirtein kansainvälistön edellä etenemään taikka vähitellen siirtymään sillä tavalla, että tulee tänne Itämeren alueelle. Ja siitä eroaa ennen tuonne Viroon tuloa sitten nämä mortvalaiset, marit, niin kuin tänä päivänä sanotaan, ja tseremissit, ja kantalappilaiset. Tuossa Emil Nestor-Setälä käyttää ihan hyvää sanaa kantalappilaiset. Ne ovat kyllä sitten saamelaisia. Niitäkin nyt tiedetään, on 9 kieltä, jotka ovat noita saamelaisia, ja jäljelle jää kantasuomi, joka on sellainen, että voidaan jo puhua Itämeren suomalaisista ja kantasuomalaisista noin 500 ennen Kristuksen syntymää. Ja siitä lähtien sitten, siitä lähtee eroamaan joukkoja, jotka sitten, joiden joukossa on sitten nämä suomalaisetkin, jotka tulevat ja aha. Siihen slaidin päälle se. Ai tuohon. No nyt, kiitos. Nyt mä luostan. Painat siihen. Hyvä. Ja näin tullaan niin, että kun jos puhutaan suomalaisista heimoista, niin niitä on sitten suomalaiset, hämäläiset ja karjalaiset. Niitä, jotka ovat tulleet tänne Suomeen ja ensimmäisenä niistä on nykyisen Suomen alueelle todennäköisesti tulleet hämäläiset. Ja noin vuoteen 400 mennessä, eli myöhäisempänä rautakautena ilmestyy hämäläiset myöskin nykyisen varsinais-Suomen alueelle. Ja
sinne on sitten tullut lisää väkeä, puhutaan niistä kohta enemmänkin, mutta se on ensimmäiset. Ja karjalaiset ovat ilmestyneet, että se, joka tänä päivänä tunnetaan karjalaisina, niin heitä ei Suomessa enää kovin paljon ole. 1500-1600-luvullahan ja sen jälkeenkin karjalaiset ovat joutuneet siirtymään niiltä alueilta pois, johon he aikanaan tulivat sieltä Vuoksen ja Nevan tienoille sillä tavalla, että nuo karjalaiset, jotka tuossa ovat, niin asuvat lähellä Laatokan koillispuolella siellä Aunuksessa ja Vienassa. Mutta karjalaiset kyllä meillä jonkun verran on. Mutta tuossa kun puhutaan sitten murteista, niin selviää mitä on. Ja sitten suomalaiset. Ja tämä suomalaiset tulevat todennäköisesti viimeisenä. Ja tämä näkyy sitten, kun mennään eteenpäin tätä historiaa, niin näkyy, miksi tähän päätökseen on tultu, että suomalaiset ovat tulleet viimeisenä. Nämä eivät ole sillä tavalla, että sitten murteet olisivat syntyneet Suomessa, siis tänne tulon jälkeen, vaan niiden on täytynyt, tutkijoiden mukaan täytynyt, puhua jo tiettyjä murteita siellä Virossa ollessaan tai Viron alueella ja tulleet sitten sieltä suvuittain ja perhekunnittain omaa kieltään puhuvina, niin ettei se ei ole tapahtunut täällä Suomessa tämä muuttaminen, mutta tämän vuoden tänne on tullut ja nyt puhutaan todella sitten vaan näistä, kun mä löydän tuon hiiren tuohon vielä nyt. Niin, voidaan tämmöinen suuri isojako, murteiden isojako on länsimurteisiin ja itämurteisiin. Ja mä olen tehnyt tuommoisen suuri jaon siinä, että länsimurteissa puhutaan saunavihtasta. Ja siellä, missä vihta on saunassa mukana, niin puhutaan länsimurteita. Ja siellä, missä on vasta, niin puhutaan itämurteita. Ja tämä on aika pätevä, mutta se ei ole suinkaan suoraviivainen, vaan se vaihtuu vähän joskus jopa kylittäen. Tämä ei se ole, mutta näin suurimpi. Ja toinen se, että kun ollaan alueella, jossa suolainen on tuimaa, niin ollaan Länsi-Suomessa. Ja jossa suolaton on tuimaa, niin ollaan Itä-Suomessa. Se on hyvä. Ja se on aika tarkka, että se on näin. Lyhyt selvitys siitä, miksi näin on. Me kaikki tunnemme sanonnan aamutuimaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että niillä täytyy olla jotain yhteistä. Ja niinhän niillä on. Ennen aikaa, kun ei ollut Pepsodenttia eikä mitään muuta tällaista, niin otettiin suolainen pala aamulla kirkastaakseen ääntä tai jostain muusta syystä. Ja nyt tämä aamutuima, jos se on suolainen, niin se on se pala, joka otettiin. Ja itäsuomalainen käsittää, että se on se olotila ennen sitä palan ottamista. Ei se sen kummemmasta ole, mutta näin kieli syntyy. Ja sen takia mä haluaisin ottaa nämä tämmöiseksi ihan omaksi. Tämmöiseksi muistiksi, että näin. Jako on syntynyt. Ja sitten itse nämä murrealueet. Murrealueita Suomessa nykytietämän mukaankin on 7. Me käydään läpi vähän, mitä mikin on. Ja tämä tarkoittaa sitä, jos nyt ihan tarkkaan katsotte, niin idässä tuolla Laatokan pohjoispuolella murre raja, joka on siihen saakka, tuonne Ilomantsiin saakka valtakunnan raja, niin sen vanhan valtakunnan rajan itäpuolella ei puhutakaan suomea. Vaan siellä nykyään tämä murre, jota siellä puhuttiin vielä ennen sotia, niin se on saanut kielen aseman ja puhutaan karjalan kielestä. Ja sen takia tuo murreraja, niin se jättää sinne Impilahden suvistamaan Korpilahden, Suojärven ja Salmin pitäjät tämän
livin kielen, niin kuin nykyään sanotaan, sen varaa. Näin kuin todellisuudessa on ollutkin. Ja tämän jälkeen sitten kierretään, nyt tieteilijät ovat jostain syystä lähteneet siitä ajatuksesta, että nämä kielet selvitetään aina myötäpäivään lähtien sieltä Lounais-Suomen alueelta, eli Turusta, vanhasta Turusta. Mutta sitten kun katsotaan, mitä siellä on, niin ne on paras ottaa tuo kartta esille ja lähteä siitä, että rajanaapurit, joita näillä kielimurrealueilla on, niin ne on aika yksinkertaisia, mutta aika selkeitäkin. Lounaismurteilla, joka on se, mistä me aloitamme, siinä on vain ruotsi naapurikielenä, ei mitään muita. Sama kuin eteläpohjalaisilla ruotsi, keski- ja pohjoispohjalaisilla ruotsi, Peräpohjolalla, joka on siitä oikeastaan Torniosta ylöspäin aina sinne Ruijaan saakka, niin siellä naapurina on ruotsi ja nyt se saamen kieli tai ne saamen kielet, jotka siellä on. Ja sitten savolaisella on ainoastaan yksi kielinaapuri ja se on tämä äsken puhumani karjalan kieli, eli livvi, livvin kieli, nykyään sanotaan. Ja kaakkoismurteilla, huomaatte, että Karjalan kannaksella ei puhuta Karjalan murteita, vaan siellä puhutaan kaakkoismurteita ja siellä on naapurina nyt sitten Venäjä. Muualla venäläiset eivät ole suomen kielen murteiden naapurina, kun siellä on tämä Karjalan kieli välissä. Ja hämäläisillä on jälleen sitten ruotsi ja kohta ihmettelette, miten se voisi mahdollista, mutta juuri täällä, missä nyt olemme, nämä Uudenmaan murretta ei ole olemassa murretieteen tielle, vaan tämä kuuluu hämäläismurteiden alueelle. Ja sillä tavalla lähdetään sitten tuolta lounaasta liikkeelle, kun mä taas saan tätä näkyy, että mä oon mikään mestari tässä. No niin. Lounaismurteiden alueen nuo kaksi kapeaa kaistaletta, Turun pohjoispuoleinen alue ja sitten Turku, joka ei ole lounaismurteiden aluetta, vaan se oli ruotsinkielinen. Ja siellä ei ole muodostunut omaa murretta samalla tavalla kuin täällä sitten taas Turun länsipuolella. Ja pitää muistaa, että kun nämä murteet muodostuivat, niin 1900-luvulla suomalaisia asui kaupungeissa vain 1/8 kansasta. Ja murteet muodostuivat maalla, ja syy oli se, että kaupungit lähes kaikkialla Suomessa, siellä oli aikamoinen määrä ruotsalaista vähemmistöä, ja näin kaupunkimurteita ei päässyt muodostumaan. Mutta tämä kaksi aluetta on se pieni lounaismurteiden alue, joka on alueena pieni, mutta se on hyvin merkittävä ja johtuu siitä, että Mikael Agricola aikanaan, kun hän ryhtyi laatimaan Suomelle kirjakieltä, niin hän otti rungoksi nuo lounaismurteet. Juuri siitä syystä, että hän asui siellä Turussa siihen aikaan. Mutta jos hän olisi ottanut oman synnyinseutunsa murteen pohjaksi, niin ei paljon olisi ollut virhettä. Nimittäin hänhän kotoisi Pernajasta ja Pernajan ruotsinkielisen alueen, palaamme siihen vähän myöhemmin, ruotsinkielisen alueen pohjoispuolella on Hämeen murteet. Mutta siihen palataan kohta. Ja sitten näette tuossa kartalla vielä on tuo hämäläismurteiden alue. Ja siinä välissä on tuollainen alue, joka ei ole lounaismurteita, eikä se ole hämäläismurteita, vaan se on sellaisia murteita, jotka ei ole oikein mistään kotoisin. Ja mä tunnen niitä murteita, kun asuin oppikouluajan tuolla Kokemäellä, joka
Kokemäki on kyllä synkkää satakuntaa kaikinensa, mutta sen murteet eivät kuulu lounaismurteisiin eikä hämäläismurteisiin. Sillä on molemmista tällaisia viitteitä. Ja siinä välissä, niin kuin näette pilkkuviivoilla, 1, 2, 3, 4, 5 erilaista sekamurrealuetta, joita ei voida sanoa lounaismurteiksi eikä niitä voida sanoa hämäläismurteiksi. Ja Satakunnassa on nimenomaan Porista, tai oikeastaan Luviasta pohjoiseen, niin on tämä sekamurteiden alue. Ja kuitenkin siellä aivan lähellä Poria Raumalla on lounaismurteiden yksi tämmöisiä merkkipaikkoja. Ja siinä mielessä niin katsotaan, mitä se lounaismurteet sitten tarkoittaa. Tässä on erikoispiirteitä, ja näitä erikoispiirteitä on alle 10 näiden tieteilijöiden mukaan siitä, että mistä erotetaan tämä mitä kieltä puhutaan. Ja tämä lounaismurteet on nyt näistä Suomen murteista sellainen, joka on lähinnä viron kieltä. Jopa sillä tavalla, että siinä on ihan samoja sanoja, joita Suomessa on vain viron kielessä, taikka vain rauman kielessä samoja kuin virossa. Ja tällä murteella on erittäin tärkeä tämä musikaalinen yleissävy. Sehän on hyvin semmoista musikaalista kuunnellakin. Ja se on semmoinen, jota tämän murteen puhuja, josta se ei pääse koskaan eroon. Ja mehän tiedämme, Maunu Koivisto oli kyllä tyypillinen juuri lounaismurteiden puhuttaja. Ja siellä tämmöisiä merkittäviä on tämä sisäheitto. Eli sanan sisältä, aivan niin kuin Virossa, sanan sisältä puuttuu jotain. Ja tappelevat, niin kuin tuo Nortamokin kirjoittaa Hagrinirusta ja kumppaneista, tai riitlevä. Ja sitten nämä loppuheitot, joista sanan tai yhdyssanankin välistä puuttuu jotain. Ja tämä rautakanki ja jalkratas on sellainen, joka on viron kielessä sellaisenaan. Ja sitten raumamurteessa. Ja tämä murrehan on semmoinen, jota säilytetään ehkä parhaiten Suomessa tällä hetkellä monestakin syystä. Ja jos ajatte joskus Raumalle, niin vieläkin sinne. Kun sinne menee, niin siinä maantien laidassa levyssä lukee, että Olninko kotonas. Ja kun lähtee pois, niin lukee, että Luonikö stressu. Ja sitten tämä on semmoisia täyslyhyitä sanoja, niin kuin tämä seippä, niin se tarkoittaa seipäät. Seippä. Tai ehto. Suomen kielestä tuo ehto on niin, että ehtoo tietysti, mutta se on lyhennetty tuolta pohjasta. Ja sitten tämmöinen puolipitkä sana, niin kuin tämä kala. Tulee kala, sanoo raumalainen esimerkiksi, tai turkulainenkin. Tulee kala. Ja se tarkoittaa, tuleeko kalaa. Se ei tarkoita kalaa nominatiivina. Ja tuleeko kalaa, niin siinä on vielä toi siis tulee on taas sitä ko kysymyssanasta. Ja sitten nämä kovat konsonantit, jotka kahdentuvat. Takka, ei tarkoita tulisia, vaan takaa. Ylppi, mitä en tiedä, teki ja kätte, otetaan käskätte ja hampan. Se on hampaani, jos se käännetään suomen kielellä. Ja sitten ollaan toissalle. Siis tämä on niitä, jotka koskevat kaikkia näitä lounaismurteita, mutta ei samalla tavalla. Vaan se on sitten se, että lounaismurteita on parisenkymmentä, jotka kuuluvat näihin lounaismurteisiin. Ja tämä Heli Laaksonen, joka no, se on sieltä Laitilasta taitaa olla kotoisin. Hänhän kirjoittaa tavattoman hienoja runoja nykyaikaisista runoilijoista yksi parhaita ja kirjoittaa juuri lounaismurteella, Laitilamurteella.
Ja tämä ulottuu sitten aina sinne Raumalle saakka ja toisaalta Halikkoon, Saloon. Ja nykyinen presidentti, vaikka hän on Salosta kotoisin, niin hänen äänestäjään ei kuulu tätä salolaista murretta. Hän on jämerä tuomari ja jättänyt sen kotiin tämän. Seuraava murrealue on sitten, tämä on oikeastaan erikoisin juuri sen takia, että tämän murteen synty on se, että se on ollut pitkiä aikoja, noin 1300-luvulta lähtien eteenpäin, niin eristyksissä, erämaiden takana oleva alue. Ja niin kuin näette tuosta vasenta tai länsilaitaa, niin siinä on vahva ruotsalaisasutus. Ja se ei koskaan Etelä-Pohjanmaan murteet ole ulottuneet merelle saakka. Ja sitten siinä on etelässä on nämä Hämeen kankaan ja Pohjankankaan erämaa-alueet, nykyisessä Kankaanpään alueella ja sitä vähän pohjoisempaa. Ja sitten niin kutsuttu Hämeen metsä, joka on Hämeenkyröstä pohjoiseen aina sinne Jalasjärvelle saakka, tietöntä aluetta. Ja näin se muodostuu siellä omakseen, ja se on aika pieni alue, vähän niin kuin lounaismurteetkin, pienelle alueelle, ja sitten jos siitä jotain erikoisuuksia löydetään, niin tästä taas muutamia. Ja puhetahti on jälleen se, puhetahti on sellainen, että aina sanassa lyhyt ja pitkä vokaali, lyhyt tavu ja pitkä vokaalitavu, niin ne vuorottelee aika jännällä tavalla. Niin siellähän sanotaan aina jalat, isot. Ja iso talo on vielä niin, että ja se talokin voi olla vielä havaata, huomata. Siis se on se. Ja mistä tämä johtuu? Nyt tutkijat väittävät, että se johtuu siitä, että heidän naapurinsa oli ruotsalaisia. Mun täytyy oikein täältä katsoa, että miten se täällä sanotaan sitten. Mun mielestäni mä keksin se oikein. Niin. Tämä on kehittynyt suhteessa ruotsalaisiin ja korostaa nimenomaan oman arvon tuntoa ja yhteishenkeä. Ja se on ehkä kiinte myöskin näistä murrealueista niin, että siellä ei paljon pitäjien välillä suuria eroja ole, mutta siellä on niin. Ja siinä mielessä se on ihan R on niin kuin länsimurteissa jo tuolla Turun puolessakin tämä R, tämmöistä D-kirjainta ei tunneta Etelä-Pohjanmaan murteessakaan ollenkaan, siellä on puhuras. Ja tuo lisää vokaali siellä on vielä tuon H:n kanssa, niin se on merkittävä. Teidän ladossa, niin se on tämmöinen. Ja sitten nämä H:n päältä puhuminen, joka sitten seuraa meitä nyt pitkälle sinne Peräpohjolaan saakka. Puhutaan pohjan päältä, niin kuin Etelä-Pohjanmaan murteessa rikkaus tai rakkaus. Se on ihan, pitää vaan, menthin ja kylhän mennään. Ja se on yksi merkittävä ja se on ensimmäinen nyt, kun täältä etelästä lähdetään, jos tämä H-päältä puhuminen on tarkkaa. Ja sitten tämä loppudiftonki, joka niin kuin tiedetään, se on tuntemattoman sotilas, joka on hyvä murrekirja, vaikka toi Väinölinna saikin siitä kaikista suurimmat moitteet aikanaan 50-luvulla siitä, että hän käytti vääriä sanontoja, mutta se, joka moitti, niin ei tiennyt, että jokaisella pitäjällä on oma murre. Siellä voi puhua välillä ihan mitä vaan. Ja äite, mikä tämä on semmoinen, että meillä kotona, isäni oli Ilmajoelta kotoisin ja hänellä oli tämä äite ihan loppuun saakka.
Ja tämä loppu diftongkin, että se muuttuu ja sama sitten voi olla esimerkiksi Jalasjärvellä pellosta, kun puhutaan, niin puhutaan, että on peltua, eikä peltoa tai peltoa, niin kuin voisi kuvitella, vaan se on sitten aina tämmöisiä pikkuerikoisuuksia. Ja sitten hain semmoisen eteläpohjalaisen murteen sana, josta ei kaikki tiedä oikein mitä se on, mutta se on tuo varahultainen. Se on, en tiedä mistä se on tullut, eikä lähdekirjallisuuskaan sitä selvittänyt, mutta se on nyt semmoinen pohjalainen, sopiva se on, sopivan hyvä oikeastaan. Niin kuin sanoin, tämä on pieni tämä Etelä-Pohjanmaan murre, mutta se on toinen elinvoimainen murre vielä, kun sinne menee, niin kyllä sen kuulee, että ketä siellä... Kuka Mieto on? No Mietaahan, niin kuin pitää sanoa, hän on Mietaan kylästä. Ja, niin tota, hän on justiin semmoinen, joka tota, tietää. Katsotaan sitten eteenpäin. Ja... Ei, mentiin vähän liian ylös. Mennään tuohon. Sitten on tällainen alue, josta puhutaan noin kieltieteellisesti, että se on Keski- ja Pohjois-Pohjanmaan murrealue, joka on rannikolla. Ja tämä on nyt, kun näitte siellä jo aikaisemmin niitä pilkkuviivoja, niin tässä on niitä jälleen. Ja voidaan sanoa, että Keski- ja Pohjois-Pohjanmaan erikoispiirteinä on se, että lähes joka jokilaaksossa on oma murteensa. Lähtee sieltä oikeastaan Iijoelta, Simojoelta, Iijoelta, Oulunjoki, Siika, Pyhä, Kala. Kaikissa on oma murteensa, mutta ne ovat hyvin samantyyppisiä. Ja mikä erikoisuus niillä on, että ne ovat mitä enemmän samantyyppisiä tuolla lähellä rannikkoa. Se on mutta ainoa rannikkoalue, jossa tuolla Pohjanmaalla niin ulottuvat suomalaiset murteet rantaan saakka. Ja sitten näitä jokilatvoilla, kaikkien niiden äsken mainitseminen jokien latvoilla sitten tämä muuttuu niin, että siitä tulee Savon voittoista. Savolaiset ovat innokkaita uudisasukkaita olleet aina ja ne ovat sitten työntyneet tuonne länteen sillä tavalla, että nämä ovat tuolla, mä menin taas pykälään liian pitkälle, tuohon. Välivokaalit ilmestyvät sillä tavalla, että vanha ja kylmä kirja, kirjastakin yksi I tulee sinne lisää. Ja tämä on hyvin tyypillistä kaikille näille Keski- ja Pohjois-Pohjanmaan murteille. Ja T:n astevaihtelu muuttuu sillä tavalla, että ei olekaan aina samaa, vaan nähdä voi löytyä nähjä, saada saaja tai saaha. Mitä pohjoisemmaksi menee, niin sen enemmän tulee tuo J mukaan. Ja sitten siellä on kuitenkin Lalva, eli se hämäläisten antama lahja Keski-Pohjanmaan murteille on tuo Lalva, kun ei D-tä Hämeessäkään puhuta, siihen palotaan vielä. Ja sitten tuo, kun metsää on kaajettu, niin siellä, se on silloin aina tiedetään, että se on Keski-Pohjanmaalta kotoisin. Koon asevaihtelua myöskin, ja esimerkiksi mäki, niin se on mäjet. Ja sitten TSS tulee nyt ihan uusi edustus, ja se on niin, että Keski-Pohjanmaan pohjoisimmissa murteissa metsä on messä. Ei, eikä niin. Ja sitten tämä, kun pitäähän tänä kaupunkilaisiakin olla, niin
niin tämä tämmöinen oululainen murresi on kyllä vanhaa, ikivanhaa murretta, tämä tämmöinen Ookkona Oulusta, Juokkonan Kaliaan. Sanot, toi Alakkona mua. Se on tyypillinen Oulun ja lähiympäristön, ja se on lasten sanoa, että leikitkö minun kanssani? Alakkona mua. Ja se on vielä tänä päivänäkin siellä. Se on lasten, joo, Alakkona mua. Ja se on oikeastaan tälle murteelle sellainen erikoisuus. Tämä on hyvin vaihteleva murre, mutta tiivis, ja niin kuin sanoin, niin mitä idemmäksi tuolta rannikolta lähdetään, niin sen savolaisemmaksi tämä murre muuttuu. Mutta ei koskaan tule savolaismurteeksi, mutta jotain sieltä löydetään. Ja sitten tämä Perä-Pohjolan murret, joka on tietysti tämän pohjoispuolella ja ulottuu vanhalta Kuolajärven pitäjästä nykyistä Sallasta aina rajalle ja rajan yli. Ja nyt on ensimmäinen paikka, jossa suomea puhutaan sitten rajan toisella puolella. Ja tämä luetaan kuitenkin sillä tavalla, että tämä on länsimurteita. Ja itämurteet, kohta näettekin, niin itämurteet ulottuvat aina tuonne Suomussalmen pohjoisosan saakka. Ja siitä ylöspäin sitten ollaan täällä pohjoispohjalaisissa murteissa. Ja siellä on tietysti omat piirteensä, jotka sitten ovat. Niin tämä pääpainottoman vokaalien välinen H, nyt tullaan, puhutaan H:n päältä, niin kuin se, että mennään taloon. Ei painollisen vokaalin yhteydessä, eli tuon TA-vokaalin, vaan sitten taloon. Painottoman vokaalin mennähän tehtiin. Ja se on tänä päivänäkin näyttää siellä olevan. Mutta se riippuu, missä päin Perä-Pohjolaa ollaan. Se voi olla myöskin muutettuna niin, että kun tullaan lännemmäksi, tullaan Rovaniemen länsipuolelle, niin se onkin, että talhon. H löytyy, mutta siitä puuttuu sitten tuo yksi joo, menhän. Tehtiin. Ja tämä on siellä lännessä. Mutta sitten myöskin, kun mennään vähän pohjoisemmaksi sinne Kittilään, ja kun mennään sitten ruotsin puolelle sinne meidän kielelle, niin sitten tulee käyhmään. H tulee mukaan, mutta se on sitten jo tämän painottoman tavun edessä. Suohjaan. Ja herran huomaan. Eli H on tämän Perä-Pohjolan muutteiden semmoinen merkittävin tekijä, ja tämä ulottuu sitten aina sinne Ruijaan saakka, joka on toinen suomalaismurteiden alue, joka on rajojen ulkopuolella ihan vanhastaan, eli jo satoja vuosia. Ja kun ensimmäiset viikingitkin, kun ne kulki sinne Ruijaan, ja totesivat, että siellä on sitten sellaisia kansalaisia, joiden kieli on lähes sama kuin finnien. Ja Norjan kielessä finni merkitsee saamelaista, eikä suomalaista. Finnmark on saamelaisten maa, eikä suomalaisten. Mutta he ovat siellä nyt sitten saamelaisten kanssa. Tornian seudulla on sitten tällaisia omia erikoisuuksia, kun vaatteet onkin vaatet ja venheet, huoneet. Ja sitten se on alue, jossa nyt sitten näitä mie, sie, minä ja sinä käytetään rinnakkain lähestulkoon. Mie ja sie ovat länsiosan sanontoja aina sinne meidän kieleen saakka, ja esimerkiksi Kemijärven ja Sallan oloissa, niin on minä ja sinä. Eli se on näin päin siellä. Mutta sitten nämä monikon met ja meän, het ja heän, se on. Ja sitten semmoinen sana, joka meidän etelän ihmisten pitää aina muistaa, kun mennään sinne, niin siellä ei sitten huilata.
taikka kyllä huilata saa, mutta se on aina vauhdin kiristämistä. Ja se on nyt sellainen, joka pitää tietää, kun sinne menee. Sitten kun sieltä lähdetään, niin ollaan etelään päin. Ja sitten onkin meidän suurin yhtenäinen kielialue tai suurin murrealue, joka on Savon murteet. Ja se todella sieltä Kainuun pohjoisista pitäjistä aina Mikkeliin ja Mikkeliin tällä puolelle saakka, jossa sitten on tämmöinen pieni ero, mutta Savon murteet tuossa näkyvät nuo sisärajat, niin Kainuun murteet muodostaa oman osansa ja sitten nämä varsinaiset savolaismurteet ja sitten kolmas suuri kokonaisuus on Pohjois-Karjalan murteet, jotka eivät ole ollenkaan Karjalan murteita, vaan ne ovat yksi Savon murre ihan sellaisenaan. Ja tänä päivänä Pohjois-Karjalan tiedän, kun olen joutunut siellä tai saanut siellä paljon käydä viime aikoina, niin he mielellään ovat lisänneet tähän omaan Savon murteeseensa niitä sanoja, jotka kuuluvat tähän livvikielen sanastoon. Puhuvat toisilmaisista tai niin edelleen, jota ei Savon murteessa muualla tunneta, mutta toisilmaiset ovat livvinkielen tuonelan yksi määrä. Ja tällä tavalla, ja tämä Savon murre, niin se on nyt sitten sikäli erikoinen, että tuossa aivan oikeassa laidassa näkyy siinä hämäläismurteiden pohjoispuolella ja eteläpohjalaisten murteiden itäpuolella semmoinen pieni kahtia jakanut tämmöinen, puhutaan savolaiskiilasta. Ja se savolaiskiila ulottuu aika lähelle merta siellä Etelä-Pohjanmaan, oikeastaan siellä Vimpelin ja Vetelin alueella, missä on tämä Keski-Pohjanmaan murteiden raja, niin savolaiskiila ulottuu sinne lähes mereen saakka. Ja tämä tarkoittaa sen, että esimerkiksi tämä Vetelin murre, joka on nyt sitten tänä päivänä keskipohjalaismurteita, niin se on erotettu jossain, taikka tämä savolaiskiila on erottanut, se on sen tästä eteläpohjalaista murrealueesta. Se on hyvin samanlaista kuin Etelä-Pohjanmaan murteet, mutta sitä ei lueta siihen, koska se on erillään oleva alue ja se on ihan merkillistä. Mutta merkittävää kuitenkin, että näin sielläkin on. Ja mitä sitten tämä savolaismurteet pitävät sisällään, se olisi D-katoaa. Siis se on sikäli erikoista, että muillahan me emme vielä Hämeen murretta käyneet läpi, mutta sielläkin niin D:llä on joku toinen edustaja, mutta savolaismurteisen erikoisuudet on, että D häviää. Ja nuo esimerkit tuossa, niin siinähän on padan ja sitten käen. Mutta myöskin sitten löytyy murteita siellä, jossa on aidan seiväs, niin se saattaa olla joskus J, mutta hyvin harvoin, mutta sellainen löytyy sieltä. Ja sitten tämä TS:n, josta puhuin jo siellä Keski-Pohjanmaan murteita, TS oli SS:ksi muuttunut, niin täällä se on sitten mehtässä. Mutta kyllä sitten löytyy myöskin sellaisia savolaismurteita, joissa sanotaan metässä, jossa D ei häviäkään, vaan T on sitten edustajana. Ja tämä ongelma ensitavusta, niin sitä ei yleensä pidä samalla vokaalilla, vaan sitä muutetaan sillä tavalla, että P
Joo, kyllä jalat pohjaa ulottuvan pie ei näy. Ja tällä tavalla tuo ensitavu, niin se on, ja sen kun, sillä on varmasti merkitystä siihen nyt siihen musikaaliseen yleissävyyn niin, että siitä puheesta saadaan jouheata ja hyvin kuunneltavaa. Ja sitten se, mikä on myöskin sitten loppu tavuissa sillä tavalla, että tulee niin kuin ruokea ruokaa ja tällä tavalla leipee. Tämä leipähän ei ole suomalainen sanoa, vaan sehän on slaavilainen tai lainasana meille. Tsekin kielessä on ihan sama kuin meidän leivän nimi. Tietysti Venäjässäkin. Ja sitten tämä vokaalien kahdentuminen siellä, taikka sillä tavalla, että se ei, se loppu, painoton loppu, niin se on sitten, saa ihan oma vokaalimuotonsa, niin kuin kuuloa. Mutta länsiosissa tätä murrealuetta niin tulee ihan normaalisti tuulee, kuulee, ettei se ei ole pakollinen. Ja tällä tavalla sitten tämä kieli, niin vaikka se onkin meidän laajin kielialueemme, mutta se on myöskin monimuotoisin. Esimerkiksi mikkeliläinen ei puhu samalla tavalla taikka Mikkelin seudulta Anttolasta, ei puhu samalla tavalla Savon murretta kuin kainuulainen, suomussalmelainen mamma. Tuskin ymmärtävät puhuvansa samaa murrealueen kieltä. Siinä on niin paljon eroja. Mutta ne kainuulaisetkin kuuluvat tähän Savon murrealueeseen juuri sen takia, että ne periaatteet, joilla siellä on sitten maaseudulla tätä murretta rakennettu, niin se on sitten ihan omansa. Ja mennään sitten eteenpäin. Nyt. Sitten nämä kaakkoismurteet. Nyt on tämä, ne kaakkoismurteet ovat muodostuneet tässä meidän Suomen Karjalan kannaksella ja Kymenlaaksossa. Ja nyt ne ovat joutuneet sitten sellaisen myllytyksen kohteeksi vuosisatojen aikana, että se on muuttunut eniten, ylivoimaisesti eniten kaikista näistä meidän murteista. Ja sielläkin vielä sillä tavalla, että se alue, joka on varsinaista Karjalan kannaksta, niin se ihan selkeästi sen Karjalan kannaksen itäosa, niin kuin näette, niin se on, sen murteet ovat erilaisia Käkisalmen, Kaukolan, Sortavalan alueella, kuin sitten länsikannaksella Viipurin ja Terijoen suurin piirtein sillä tasalla. Ne ovat erilaisia, mutta niin kuin tiedetään, niin he eivät enää puhu tätä kieltä samalla tavalla ollenkaan, ja syy on se, että heillä ei ole enää yhteyttä tuohon seutuun, vaan he ovat joutuneet haja-asutukseen. Me asuin sellaisessa kylässä kansakouluaikana, että vaikka se oli tuolla Satakunnassa Kokemäellä, niin meitä Länsi-Suomessa syntyneitä oli minun luokallani 3 ja Räisälässä Karjalan kannaksella syntyneitä 9. Eli kyllä meidän kylä oli semmoinen, jossa Karjalan kieltä kuuli, mutta ei kuule enää. Kieli on hävinnyt sieltä. Siellä on käynyt aina silloin tällöin. Kieli on hävinnyt sieltä, tämä murre. Ja se on valitettavaa, koska sekin oli hieno murre. Mutta se on, niin kuin kaikki murteet vähän, niin ne häviää. Ja suurimmassa osassa nyt tätä Suomen puolesta aluetta, niin TS on säilynyt sellaisenaan, mutta
vain osassa, ei kaikkialla. Käkisalmen Sortavalan alueella on mehtä ja mäjet, ja nämä eivät tule varmaankaan, näin ainakin nämä kielitieteilijät sanovat, ne eivät tule mistään savolaisiltakaan, vaan ne tulevat sellaisesta merkillisestä kielestä, jota meillä ei ole koskaan puhuttu, joka on nimeltään inkeroinen. Inkeroisten kieli, se on inkerin kieli, joka on tavallaan kyllä Suomen murre, mutta sitä ei ole koskaan Suomessa puhuttu. Ja sitten Viipurin Käkisalmi-linjan eteläpuolella niin on messä. Ossa, siis varsinaisella, esimerkiksi siellä puhuin jo tuosta Räisälästä ja sitten sinne Muolaaseen ja Kivenalalle, kun mennään, niin tulee tällaiset lyhennykset yhten syksyn, niin kuin nämä verrattuna helposti sanoo. Ja sitten se, että loppua, sieltä häviää konsonantteja pois sillä tavalla, että siitä tulee nopeampaa. Sehän Karjalan murrehan, nämä kannaksilaismurteet, ne ovat nopeampia. Ne ovat vähän samalla tavalla nopeita murteita kuin nämä lounaismurteet meillä. Se niissä on hyvin samanlaista, vaikka sitten rytmi on taas sitten ihan ikiomansa. Sitten vielä tämä viimeinen, joka nyt sitten on tämä hämäläismurteiden alue. Ja niin kuin näette, tässäkin on 4 erillistä aluetta ja hämäläiset ovat sitten aina tälle seudulle saakka, jossa me nyt olemme, niin on hämäläismurteita ja tässä on raja ruotsalaisiin. Sitten on ollut jopa niin, että tuossa naapuripitäjässä Turulassa on tuo Ruotsin kylä, joka oli ensimmäinen ruotsinkielinen kylä. Ja sama koski Korsoa täällä Keravan suunnalla. Ja tästä alkaa sitten ruotsalaisuus, mutta hämäläiset ja sitten tuolla idässä näette tämän hämäläiskiilan, joka tulee mereen saakka tuolla juuri siellä lähellä Pernajaa, jossa Agricola on syntynyt. Ja siis hämäläismurteet ovat aika laaja alue, mutta niin kuin sanoin, ne ovat erilaisia. Sitten nämä murrealueet, ehkä Kanta-Häme, Hämeenlinnan seutu, niin se on siinä on kaikista puhtainta tämä murre. Ja sitten katsotaan vähän noita erikoisuuksia, mitä tässä hämäläisessä murteessa oli. Ja nyt sitten tulee tämä L. L on tärkein D:n vastine Hämeen murteissa. Palan, tuossa ei se ole pala, vaan se on pataa siinä haetaan. Lahlen, Hollolan Lahdessa sanotaan Lahdessakin. Ja jopa niin, että Lalva. Kädet, mutta myöskin kärret. Eli R on semmoinen toinen, joka saattaa tämän T:n joskus korvata. Ja sitten leveät A:t ja Ä:t, jota ei tunneta muissa murteissa kuin Hämeen murteissa. Työmies on oikein kunnon työmies. Nuori, vieras. Se on vieras. Ne on semmoisia. Ja nämä sitten kyllä kaupunkilaistuukin Tampereella, niin tamperelaiset kun puhuu, niin ne on vähän oma porukka. Pääministeri. Joo, kyllä. Silloin kun hän kimpaantuu, niin sitten sieltä tulee kyllä justiin näin. Ja toi konsonanttien vahventuminen, se on hämäläisille ihan tyypillistä. Jallaat, pimme, luulekko, ja kallaa tulee, eli siis se pitäisi olla vain yksällä. Ja sitten pyyhki, hyvin pyyhkii. Niin, hämäläinen se sanoo, kantahämäläinen, että pyyhkii. Ja se, mitä Etelä-Pohjanmaalla oli äiteen, niin se on nyt sitten tuossa Hämeenmulteessa vaan äite.
Ja tämä erikoisuus, jota sitten tuntemattoman sotilaallisessakin on tämä pronomin, meitin ja teitin, joka on ihan niin hämäläinen kuin vaan voi olla. Ja sitten se sana, joka syntyä en mä löytänyt mistään. Minkä takia hämäläinen sanoo, kun mennään kotiin jo? Se on aivan se, ihan... Se on kaikille hämäläismurteita jotakin tavalla tunteville, niin kyllä tiedetään, että mennään kotiin jo. Jokainen, siis tämä H ilmestyy myöskin tänne Hämeen murteeseen. Ja mulle semmoinen opetus tästä oli, mä olin nuori poika, 12-vuotias, tämä olkoon viimeinen juttu sitten, niin olin menossa Kuoren vedelle, se on siellä Pohjois-Hämeessä, ja olin ollut siellä edellisenäkin kesänä töissä, ja töissä kuin talossa tietysti, ja sitten siinä oli semmoinen Marja-niminen tyttö siinä Tupalan talossa, joka oli viereen, tämä oli Tuhkurin talo, ja Tupalassa, ja mä sitten täältä Tuhkurin isältä kysyin, että onko se Marja kotona, ja olisin lähtenyt katsomaan. Niin sanoi, että ei, se on selällään Länkelmäillä. Ja minä, että onko se kipeä? Selällään. Ja yritin selvittää, että onko sillä joku vika. No miten niin? No kun sä sanoit, että se on selällään, niin sanoi, ei, jos se olisi kipeä, niin se olisi ihan eri juttu, mutta se on siellä setäsän luona. Mutta jos se olisi kipeä, niin se olisi sellällään. Se on kaksi ihan eri asiaa. Mutta tämä vaan osoittaa, että Suomessa on murteita ja Suomessa, jos pitää itseäänkin, Suomessa on 300 murretta. Tästä Hämeen murteesta. Vanha kansanedustaja passeli, hän tapasi sanoa, että Jukoslahdessa kuljetaan kalut paljaan. Joo. Mutta on tälle alueellekin yksi semmoinen erikoisuus, jota ei ole muualla. Se on hämäläismurteiden ja se on verbien semmoinen merkillinen muoto. Että, mä opin sen Kellokoskella vuonna 1958, kun olin siellä käymässä. Siellä oli semmoinen Tupalan Erkki, jolla oli säpänpaja ja siinä oli poikia siinä pihassa palloilemassa, niin hän sanoi sen ja se on jäänyt siitä saakka, että antaa poikien vaan pelaa. Ja se on nyt sitten se, mikä minä lopuksi sanon tästä Uudenmaan Hämeen murteesta, että tämmöinen muotakin löytyy. Kiitos. Kiitos. Ja nyt taputetaan erikoisen hyvälle esitelmä. Ja koska tämä on suuta kuivattavaa hommaa tämä puhuminen, niin tässä on iltapalalle vaimon kanssa, niin voit nauttia hyvää.